Hei, minun nimi on Jenni. Minä olen suomalainen. Mä oon asunut Amerikassa aika kauan aikaa. Ja mä oon huomannut nyt, kun mä oon asunut niin kuin ulkomailla paljon, että miten erilaista niin kuin ihmiset on Suomessa ja muualla. Suomalaiset on aika hiljaisia ihmisiä. Me ei tykätä niin kuin puhua hirveästi niin kuin small talk. Että jos sä käyt jonkun talolla, ja se ei ole niin kuin outoa, jos sä oot vaan hiljainen, että meillä ei oikein ole sitä niin kuin awkward silence, mitä amerikkalaisilla on. Niin mun mielestä se on aika erikoista silleen, että mä oon tottunut niin kuin amerikkalaiseen kulttuuriin, koska mä oon asunut täällä niin kauan aikaa. Että mun mielestä mä puhun liikaa yleensä, jos mä menen käymään Suomessa. Mutta sitten täällä niin kuin, mä oon tavannut nyt suomalaisia, ja mä oon niin kuin kysynyt amerikkalaisilta, mitä ne luulee niistä. Ja ne aina sanoo, että ne luulee, että ne on niin kuin hirveän hiljaisia ja joskus niin kuin ilkeitä. Että monesti kaikki sanoo, että mä vaikutan niin kuin mä oon jotenkin ilkeä tai törkeä jotenkin, vaan koska mä en puhu yhtä paljon. Niin mun mielestä se on semmonen juttu, joka pitää... Se on vaikea ymmärtää, jos sä oot amerikkalainen, kun sä oot niin tottunut, että se on vaan niin kuin normi. Mutta mun mielestä, niin kuin, jos sä matkustat paljon, sit sä alat ymmärtämään enemmän muita ihmisiä ja miten ne elää ja niin kuin, toimii omassa elämässä. Ja mä oon niinku asunut Shanghaissa, Kiinassa 5 vuotta ja sitten Iowassa 7 vuotta ja nyt New Yorkissa 4 vuotta. Ja mä käyn joka vuosi aina Suomessa yleensä 2 kertaa, että mä vielä niinku, tuntuu niinku Suomi on mun koti, mutta kuitenkin se ei oikein oo, koska mä en oo asunut siellä niin kauan aikaa, mulla ei ole yhtään kavereita siellä. Ja mä oon niinku jossain niin kuin, joten jossain jutuissa mä oon niin kuin enemmän amerikkalainen kuin suomalainen, mutta mä kuitenkin haluan aina silleen, niin kuin connect to niin kuin Finnish culture, koska mun mielestä se on niin mielenkiintoinen ja mä rakastan Suomea hirveästi. Niin se on vähän niin kuin vaikeaa, että mulla ei ole silleen, niin kuin kavereita siellä tai niin kuin oikein kotia. Ja mä en oikein tiedä, mikä mun koti on, koska mä oon asunut niin paljon niin kuin kaikkialla, että se on jossain mielessä se on hyvä asia, koska mä en tiedä, miten aika mä voin vielä pysyä New Yorkissa, koska mun pitää saada uusi viisumikohta. Niin se on ihan hyvä juttu, koska sitten mulla ei tunnu, niin kuin mun on pakko mennä Suomeen ja mun ei pakko pysyä täällä. Mä voin vähän niin kuin mennä minne ikinä mä haluan ja se on niin kuin ihan ok. Ja mä voin vielä oppia enemmän niin kuin muista kulttuureista. Niin, mun mielestä se on tärkeää niin kuin kaikille, että ne ymmärtäis muita paremmin, että ne ei luule, että ne on jotenkin, niin kuin, ne puhuu liikaa tai liian vähän, koska kaikki on vaan erilaisia ja mun mielestä se on vaan tärkeää niin kuin yrittää ymmärtää kaikkia muita.